mistä sen kumppani oikein löytää, miten sellaisen saa iskettyä ja miten erosta voi oikein selvitä. Näihin ja moneen muuhun kysymykseen haetaan tänään vastauksia yhdessä somepersona Joonas Pesosen kanssa. Tervetuloa Joonas. Kiitti. Kuule Joonas, sä oot tullut tunnetuksi niin blokkaajana, somepersona kuin hotelliasukinakin, mutta myös moninaisuuden ja rakkauden puolesta puhujana. Siitä lähtökohdista me haluttiin sut tänään meidän kanssa juttelemaan vähän seurustelusta ja ehkä tunteistakin. Ai että, asuispa vielä hotellissa, tuli niin kuin ensimmäisenä mieleen. Sitä kiitos varmasti kutsusta. Kyllä. Tämä on tosiaan podcast, nuorten miesten maailmaan keskittyvä videopodcast. Hei, jos sä oot livenä mestolla, niin heitä tänne meille vähän viestejä ja kysymystä, niin me parhaamme mukaan niihin vastaillaan. Just näin. Ennen kuin lähdetään kuulemaan itse tähän aiheeseen, mä ajattelin virittää tätä keskustelua sillä tavalla, että otetaan tämä asia niin oikeasta perspektiivistä. Niin okei. Mulla on teille täällä tämmöiset asit. Yes. Tähän täytyy katsoa tänne niinku rakkauden linssiä läpi, niin entä sitä muuten tulisi niinku yhtään mitään, eikö? Katos, niin? katos. Heti näyttää. No niin. Jättää on muuten. Yes. Täällä on hyvät sormenjäljet, niin kuin näin samalla. Jos mä mietin tota seurustelua, niin tota, ehkä semmoinen, mikä ekana niinku tulee mieleen, että niinku mistä niinku voi tietää, että siihen on ylipäätään valmis? Mitä te niinku tämmöistä mietitte? Hyvä kysymys. Mulla meni 31 vuotta selvittääkseen sen, että olenko mä valmis seurustelemaan. Ja kyllä mä vielä tänäkin päivänä, vaikka tässä nyt on muutama vuosi tullut ja seurusteltua, niin mietin sitä, että onko tähän niin kuin koskaan sitkään niin kuin oikeasti valmis. Aivan. Se varmaan liittyy myös paljon siihen, että mitä sitä niin kuin sillä seurustelulla käsittää. Jotenkin niin kuin mä ajattelen, että ensimmäinen, mikä mulle tulee mieleen, että niin kuin tuntuu siltä. Tiedätkö, että niin kuin, nyt musta tuntuu siltä, että hei, olisi kiva, kun olisi joku kenenkaan vähän hengailla ja nyhjätä ja niin kuin olla silleen enempi kimpassa. Ja sitten jos joku semmoinen tyyppi, kenen niin kuin tuntee semmoista niin kuin vetovoimaa tai semmoisia lämpimiä tunteita. Jep. Ei se varmaan ole mitään tiettyä ikärajaa tai muuta. Ei. Siis se on siitäkin, että milloin se itselle tuntuu oikealta ja ei sitä, jos vaikka alkaa seurustelemaan, mutta sitten tuntuu, että ei olekaan vielä valmis, niin siitäkin voi ihan rohkeasti puhua ja kertoa niistä omista tunteista. Ei ole mitään ikärajaa, ei sitä voi mistään tietää. Niin, ehkä mä itse koin sen silleen, että eka pitää myöskin tietää, että mistä itse tykkää. Kyllä. Myöskin, että kyllähän paljon tulee annettuna niin kuin meille, että tytöt tykkää pojista ja pojat tykkää tytöistä ja sitten ei kuitenkaan koskaan käve läpi, että onko näin, taikka, että no minkälaisista tytöistä, taikka minkälaisista pojista sitä tykkää, niin ehkä itselle sen takia otti jokuisen vuosi enemmän, mitä ehkä semmoinen keskiverto suomalainen alkaa seurustelemaan. Niinpä. Voi sitä ajatella, että sitä varmaan sitä omaa niinku semmoista, tai sitä itsetuntemusta ja sit just ajatusta siitä, mistä tykkää, niin kertyy myös niiden seurustelukokemusten kautta tavallaan, että kun hyppää sinne syvään päähän, niin myös tietää, miltä tuntuu kastua. Että tavallaan näinhän se menee myöskin, että väistämättä niitä kokemuksia kertyy myös tekemisen kautta. Joo, ja sitten kun sä puhuit tuosta, niin että sitten kun se tuntuu siltä, niin kyllä mua ainakin silloin aikoinaan niin kuin nuorempana mietitytti se, että no mitä se on se tuntuu siltä, just että näin. Mikä se on tavallaan, että kertokaa mulle se, että entäs jos se meni jo se tunne, että mä en tiennytkään, tajunnutkaan niin kuin, tarttua siihen, kun en tunnistanut sitä, mutta ehkä se on sitten jotain mahan pohjassa vähän kihelmöä ja on vähän vaikeaa olla paikallaan ja vähän saattaa ehkä punastua ja sanat saattaa mennä sekaisin. Niin kai se on sitten jotain sen tyyppistä, kun sattuu ihastumaan ja sitten jossain vaiheessa ehkä vähän sitten syvemminkin ihastumaan. Näinpä. Onko osaksi Evert kuvalla ihastumisen tunteet? Miltä se tuntuu? Siis aika hyvin just tältä. Ehkä, että sekin on varmaan tietenkin yksilöllistä, mutta ehkä siinä on vähän sellaista jännitystä silloin, kun sä oot sen tyypin seurassa ja vähän semmoista punastumista ja ehkä sanat menee vähän sekaisin ja sellaista. Mutta se on jännä, että itse tavallaan kanssa niinku ajatellut sen, että no, se on semmoista tosi niinku elokuvamaista ja semmoista, niinpä, mitä niinku telkkarissa ja niin poispäin on. Niin sen takia, kun ei koskaan kokenut sit semmoista niinku ilotulitteita ja jalat alta, musta se oli niinku yksi ärsyttävimmistä niinku sanoista. Että kyllä sä tiedät, kun jalat lähtee alta, no ei ole lähtenyt vielä tänäkään päivänä jalat alta tyyppisesti. Et sitten ehkä se joskus voi olla semmoista niinku hitaampaa ja ehkä maanläheisempää myöskin se ihastuminen ja kyllä rakastuminen kuin sit kaikkea sellaista maaleenpunasta. Ja Niin, se on varmaan kauhean yksilöistä, että miten niin kuin nopeasti ihmisillä ne tunteet tavallaan herää ja syttyy. Toisella se voi ottaa pidemmän aikaa, sitä voi tulla just ystävyyden kautta, voi oppii tunteen sen toisen,
niin sitten ne tunteetkin alkaa kehittyä erinäköisiin suuntiin. Tai sitten joku voi olla semmoinen, että ei muuta kuin salama kirkkaalta taivaalta, vähän enempi ehkä sitä elokuva-meininkiä. Niin. Se voi olla sitä, mutta se just voi olla aivan jotain ihan muutakin. Et mä oon ihan samaa mieltä tosta, että aika paljon varmasti tulee semmoisia jotenkin oletusarvoja sieltä leffapuolta sun muualta. Joo, todella. Jotenkin semmoinen ehkä niinku, näin niinku jälkikäteen, jos vähän reflektoi tai miettii omaa taivalta, niin sitten tämmöinen niinku luottamus on ehkä ollut hyvä semmoinen niinku mittari siis sille, että onko valmis seurustelemaan, että luottaako siihen toiseen ihmiseen niin paljon, että uskaltaa kyllä vaikka olla oma itsensä taikka näyttää semmoisia puolia itsestä, mitä ei välttämättä sitten tässä vaikka kavereiden kesken aina uskalla näyttää. Niin se on tavallaan niinku ehkä semmoinen hyvä tunnustella, kun miettii, että onko valmis seurustelemaan. Voisiko ajatella tuosta, että se myös vaatii sitä, että tutustuu toiseen, että se, että sitähän voi ihastua etäältä tavallaan, että se et ole välttämättä sitä avannut sitä tyyppiä, mutta usein, että ehkä ne tunteet jotenkin syvenee, että tulee semmoinen oikein semmoinen lämpöinen fiilis, niin se vaatii varmaan vähän toiseen tutustumista, että sä alat tietää, että minkälainen toi tyyppi on, ja ne herättää sussa taas uusia syvempiä tunteita, kenties. Yeah. Ja voihan se mennä toki toiseenkin suuntaan, että sitten on se, että no ehkä tämä ei ollutkaan muu juttu. Niin. Ei sekään ole väärin. Totta. Joo, ihan varmasti. Ja ehkä just semmoinen, että siihen liittyy ehkä semmoinen vahva, että on hyvä olo sen toisen kanssa. Että tuntuu, että siellä pystyy puhumaan ja siinä niin on jotenkin luottamusta ja tulee hyvin juttuun. Niin ehkä se on semmoinen, mistä kanssa tietää, että toimiiko se vai ei. Että kyllä, niinpä. Mä en muuten näe mitään nämä lasit päässä, mutta ne on silti tosi hyvät. Että aivan, en tässä nyt onneksi tarvitse kauheasti nähdäkään. Onko se sokaistunut rakkaudesta? Kyllä se täytyy sitä olla. Joo. No, tässä me vähän ehkä sivuttiinkin, mikä mulla nousi tuossa yksi ajatus mieleen, että onko sitä pakko ylipäätään seurustella. Et jotenkin joku voi ajatella niinkin, että no, onko mun pakko, ei musta nyt vaikka just tunnu siltä, tai että jos kaverit tuntuu, että seurustelee, että tuleeko siitä semmoinen paine. Mitä sitä tämmöisestä olette mieltä? Mitä ajatuksia? No ehkä eka ajatus on, että ei tietenkään. Että tavallaan seurustelu on juttu, minkä pitäisi tuntua hyvältä, minkä pitäisi olla kivaa. Semmoinen, niin kuin, mikä jotenkin tuo kivaa juttuja siihen elämään, eikä semmoinen, että mikä tuntuisi jotenkin pakotetulta tai että sitä pitäisi tehdä, koska muutkin seurustelee tai mitään. Että jos ei siinä hetkessä tunnu hyvältä seurustella tai ikinä tunnu hyvältä seurustella, niin ei sitä sitten todellakaan pidä tehdä. Niin joo, kyllähän mä niin kuin näen se jotenkin, jos katsoo, että onhan se niin kuin tosi coolia, jos seurustelee, että onhan se sellainen niin kuin päämäärä jollain tapaa meidän niin kuin elämässä, että pitää olla niin kuin rinnalla toinen ihminen, jotta voi tuntea itsensä kokonaiseksi ja mitä kaikkea niin tämmöisiä niin kuin kliseitäkin meillä on, että sitten tavallaan se sinkkuus on jollain tavalla sellainen välivaihe elämässä, eikä niinkään niin kuin pysyvä tila, ja se on musta jotenkin niin kuin vähän vieroksun semmoista ajatusta, koska itse kun oli pitkään sinkkuna, niin mä jotenkin elin kokonaisvaltaista ja täysvaltaista elämää ja oli hauskaa ja sitten tavallaan niin kuin sai tyydytettyä erilaisia tarpeita ja haluja niin kuin eri kavereiden tai tuntemattomien ihmisten kautta. Ja se oli yhtä jotenkin tasapainosta se elämä kuin tänä päivänä, kun seurustelee toisen ihmisen kanssa. Että kyllä. Tuntuuko siltä, että joutuu niin kuin perustelemaan sitä omaa sinkkuuttaan ylipäätään ihmisiä. On. Mutta sitten se helpotti jossain vaiheessa, kun kertoi omasta seksuaalista suuntautumisesta, niin sen jälkeen tavallaan kukaan enää olettanut, että milloin sä tuot niinku morsmaikun niinku näytille, niin sitten tavallaan sai semmoisen synnin päästä, että no niin, että isovanhemmat ei kysy niinku enää sen niinku, tulevan vaimon perää, että kyllä siinä on aina semmoinen, että joo, mulla on tosi hyvä olla, että nyt kun mä oon yksinkin, että en mä tarvitse ketään muuta elämää, ja sitten kun miettii, että selittääköhän noin parisuhteessa olevat yhtä lailla, että ei mun tarvii olla niin kuin. Kyllä. Mites Everett, mites niinku nuorten, mites niinku omakeisten parissa näet, onko semmoista niinku painetta, että pitäisi löytää nyt äkkiä se kumppani ja. No kyllä ehkä, en mä tiedä miten paljon on semmoista niinku muilta tulevaa painetta, että miksi sulla ei vaikka ole mitään kumppania, mutta ehkä just sellaista, että jotenkin ehkä vertaa itsensä niihin muihin ja miettii, että miksi vaikka itselle ei ole mitään tai miksi ei itse vaikka tee mieli seurustella kenenkään kanssa. Ja sitten se ehkä tuntuu jotenkin tosi vieraalta tai epämukavalta se ajatus siitä, että miksi kaikilla muilla on joku ja mulla ei. Niin kyllä ihan varmasti on sellaista tavallaan painetta siitä, että kun jotenkin katsoo kavereita, kaikki kaveriporukas, jos muut alkaa seurustella ja sitten itse ei jotenkin yhtään löydä ketään oikea tyyppiä tai ei tunnu hyvältä, niin kyllä se sitten ihan varmasti aiheuttaa vähän sellaista epävarmuutta tai mietitystä. Niin tuleeko se niinku vertailun kautta enempi sitten tavallaan itseltä se semmoinen, itseltä se painettaa sitä niin, vertailun ehkä, kautta muuta. Ehkä just siitä, että jos katsoo niitä muita, tai jotenkin näkee paljon sellaista, että kaikilla pitäisi olla joku yksi oikea tyyppi, ja että semmoinen elämänrakkaus pitäisi nyt löytyä, niin kyllä se sitten varmaan luo semmoista jotenkin painetta siitä, että
että miksi mulla ei sitten ole sellaista. Aivan. Onko se kuulee tyyppejä, ketkä seurustelee? Tai onko se niinku kuulimpia? Niin. No tuleeko ehkä, siitä semmoinen? Niinku? Ehkä ne jollain tavalla on. Ehkä se on jotenkin semmoinen cool asia nuorena päästä jotenkin testaamaan ja näyttää. Ja ehkä se jotenkin on semmoinen, että kaveriporukassa jotenkin on siistiä, jos sulla on joku seurustelukumppania. Niin. Niin, siis on se niinku, tässä ihan sama minkä ikäinen, mutta et siis se, että joku toinen on kiinnostunut susta ja tavallaan haluaa olla sun kanssa, niin on se tosi niinku, inhimillinen tunne, ja sitähän kaikki haluaa, että silleen. Mutta sitten me niinku, joo, toi on jännä kanssa, että miten me niinku, nähdään sitten, että se seurustelu on tavallaan se kuulijuuden merkki, eikä vaikka sitten se, että on paljon ystäviä taikka. Taikka mitä tai sitten? Sekin varmaan jotenkin on, ylipäätään ehkä se on semmoinen. Että sitä on sitten suosittu tai se statuni niin, vähän semmoinen. Niin. Mä mietin seurustelua, että voiko se olla myös semmoinen juttu, että ainakin silloin kun mä olin nuori, niin silloin se, että sä oot jotenkin niin kuin, että sitä halusi olla vanhempi kuin onkaan. Ja voiko ajatella, että se seurustelu liittyy siihen tavallaan aikuisuuteen tai jotenkin siihen seuraavaan ikävaiheeseen. Se on myös niin kuin merkki siitä, että hei, että mä oon niin kuin kypsä ja mä oon jotenkin sillä tavalla niin kuin, miten mä sanoisin, jotenkin edistyksellinen. Niin, voiko olla tämmöinen juttu, mitä sä Eivät mietit? Ei, no ihan varmasti siis joo, että just vähän tommonen, että jotenkin, että ehkä jotenkin on semmoinen, että ehkä mä nyt tarvii jonkun, että sit mä vähän niinku en oo enää ihan tommonen lapsi, vaan sit mulla on yhtäkkiä tyttöystävä tai jotain, ja sit se on niinku jotenkin, että se on ehkä just semmoinen näin. Asia, että nyt mä oon jotenkin kehittynyt, tai kyllä, nyt mä oon kyllä. korkeammalla tasolla jotenkin päässyt eteenpäin. Aivan. Tässä vaiheessa hyvä huomauttaa sen verran näen tätä lasien takaa, että meillä on tullut kommentteja chattiin. Nyt en näe nimimerkkiä, mutta milloin kannattaa pyytää tyttöystävää yökylää? Mennään näin off topicista, mutta kuitenkin aiheeseen liittyvä kysymys. Mitä olette mieltä? Eihän siis mitään päivämäärää ole, eikä tavallaan niin pituutta. Ainakaan torstaina. Niin. En mä tiedä, siis sehän on tosi jännittävää olla toisen luona tai pyytää toinen jotenkin niin kuin yökylää ekaa kertaa. Mun mielestä se liittyy paljon kaikkea sellaisia odotuksia ja oletuksia, että mitä tapahtuu, kun toinen tulee yökylään. Että ehkä miettisin lähinnä sitä, että miksi se toinen tulee yökylään, tai miksi koetaan tärkeäksi, että toinen tulee yökylään, ja tavallaan, että mitä se merkitsee vaikka meille nyt, kun tuut yökylään. Ja sitä kautta ehkä niinku miettiä, että onko niinku valmis sit tavallaan niinku niihin ehkä odotuksiin, mitä siihen liittyy, ja sitten johonkin niinku vieressä nukkumiseen tai mitä se ikinä onkaan, niin ehkä se valmius tulee siitä, kun siitä aiheesta voi keskustella avoimesti. Just näin. Yeah. Mä olen just miettinyt, että oleellista olisi noista jutuista keskustella niin kuin ennakkoon, että molemmilla on niin kuin semmoinen hyvä fiilis siitä yökylästä. Se on tosi jännää, nukkuminen ylipäätään on semmoinen yksityinen juttu, sä oot tottunut yleensä ehkä nukkua aika monta vuotta itseksesi. Ja sitten siihen tuleekin joku toinen kimppaista, vähän kuuma ja vähän ollaan siinä ihokkaan. Ja se on tosi niinku semmoinen iso juttu, puhumattakaan sitten muuten, jos siihen liittyy oletuksia vaikka jotenkin seksin harrastamista tai muuta tämmöisestä. Ja näin poispäin. Niin nämähän on niinku tosi erektio. Niin, siis kaikki tämän kyllä. Hävetti niinku ihan sikana, kun mietti sitä, että entä jos aamulla seisookin, miten pystyy niinku takaamaan kyllä. sen. Jep. On noin varmasti semmoisia, ei siihen ole mitään tiettyä, että sen jälkeen kun olette seurustellut näin pitkään, niin sitten voi, että se on niinku siitä, että milloin itse tuntuu, että on siihen valmis ja haluu, ja just, että siitä pystyy juttelemaan sen toisen kanssa ja ehkä jotenkin muidenkin kanssa, niin että se on kaikilla semmoinen hyvä olo. Kyllä, varmaan se luottamus, mistä se Janus puhut, niin on aika oleellisessa osassa siinäkin, ylipäätään siinäkin, että pystyy keskustelemaan toisen kanssa, niin pitää olla niinku hyvä luotto toisiin. Mutta ehkä niinku nuo odotukset on mun mielestä niinku se, että niitä niinku puhuttaessa sanotaan tässä ääneen tavallaan siis se, että kyllä mä niinku muistan, että kyllä siihen niinku liittyy paljon sitä, että pitääkö nyt harrastaa sit seksiä, kun toinen kyllä. tulee niinku yökylään, ja sitten oot silleen, että ei, että eihän mä niinku ole valmis siihen, ja mitä pitää tehdä, ja miten se tavallaan menee, niin sitten tavallaan, että jos olisi silloin joku tullut ehkä sanomaan, että pitäisiköhän tästä kuitenkin aika keskustella sen toisen ihmisen kanssa, ennen kuin tavallaan luot tämän kaiken kuvan mielessäsi. Jotenkin sillä ehkä välttää sitten semmoiset kiusalliset tilanteet myös osittain. Että sitten jos on ihan erilaiset odotukset, niin voi tulla just semmoisia vähän, että mä olen nyt tälleen ajatellut tämä juttu. Ja sitten varmaan aiheellinen myöskin se, että jos niinku asuu vielä vanhempien luona, niin myös jutella niiden vanhempien kanssa. Hei, mun kumppanista tulee tänään yökylään, ettei tule silleen, että mitä ketä täällä oikein nukkuu. Että siinä voi tulla myös kans pikku hazardi. Mutta hyvä kysymys. Jep. Tosi hyvä. Sitten on tullut kaalilaatikko kommentoida, että helposti tulee kyllä semmoinen fiilis, että kaikki seurustelutaan ainakin itsestä. Varmaan se tulee sen niin kuin toisiin vertailun kautta, ja en mä ole ihan aina varma, että pitääkö ne paikkansa aina ne jutut siitä, että kaikki seurustelee. Tilastot ainakin sanoo, että ihan toista, että
Niin. Mennään niin kuin niihin, niin puolet kuitenkin on sinkkuina. Kyllä. Yli puolet tällä. Niinpä. Et nämä on vähän semmoisia, että se voi helposti itsestä tuntua, jos on niin kuin muutenkin jotenkin, jos se halu ehkä seurustella ja sitten vähän sen aheistus, mun kaverit seurustelee, niin sitten se korostuu ja korostuu ja korostuu ja tulee helposti sellainen fiilis, että kaikki muu paitsi minä. Mm. Yep. Niin ja kyllähän tavallaan seurustelu, niin sehän näyttäytyy jo niin kuin ulospäin siltä, että noin seurustelee. Mm. Kun eihän me tavallaan, kun me nähdään ihmisiä yksin vaikka bussipysäkillä, niin eihän me nyt ajatella, että no tossa se nyt on sinkkuna, vaan me ajatellaan, että siinä nyt on vaan yksi ihminen, mutta että jos siinä on tavallaan niin kuin stereotyyppisesti niin mies ja nainen, niin mehän heti nähdään tavallaan niin kuin pariskunta. Ja kyllä mä muistan sen itsekin, kun tuskaili sen sinkkuuden kanssa, niin sitten tavallaan niin kuin ei nähnyt kuin ympärillä pelkkiä niin kuin seurustelevia ihmisiä, eikä mulla ole siis tietoakaan, että seurustelevia kun sisaruksia vai isä ja tytär tai mitä, mutta tytär jotenkin kuvitteli, että, niin, että nyt mä oon niin kuin ainut ihminen koko Helsingissä, että sinkkuna täällä painan menemään. Jep. Näin se varmasti menee. No mitäs jos mä ajatellaan silleen, että jos nyt haluaisit sen niinku seurustelukumppanin, niin mistä semmoisen nyt niinku löytää sitten? Nyt tyypit. Vinkit peliin. Vinkit peliin. Kerro. No mä ehkä sanoisin, että yleensä voi ehkä olla joku yhteinen tekijä, että on vaikka jotenkin samasta harrastuksesta. Siinä on ehkä sekin hyvä, että sitten on ehkä jotain yhteistä niinku jotain kiinnostuksen kohteita yhteisiä. Sitten esimerkiksi koulusta voi ehkä löytää vapaa-ajalta. Joku kaveri tai oma kaveri tai jotenkin ehkä semmoinen, kenen kanssa tulee hyvin juttuja, joka on vaikka jotenkin pyörii vähän samanlaisissa piireissä kuin itse ja jotenkin ehkä vähän samanlainen tyyppi, niin yleensä ehkä sellaisesta tyypistä voi sitten ehkä kehittyä jotain vähän isompaakin, jos tulee valmiiksi hyvin juttuja. Niin, mun mielestä nämä yhteiset harrastukset on tosi luonnollinen, koska sitten on joku asia, mistä voi lähteä liikenteeseen ja oletettavasti on yhteisiä kiinnostuksen kohteita, mutta että niin, mutta kun tuo kaveriporukat on mun mielestä myös mielenkiintoinen, että, tai siis silleen, että aika hedelmällinen pohja siis silleen, että kuitenkin varmaan sama henkistä jengiä kuitenkin on porukassa. Niin ja se jotenkin tuntuu, että on, kaverin kautta on helpompi myöskin jotenkin tutustua, se on vähän semmoinen orgaaninen, eli tämmöinen niin, luonnollinen esiliina niin, siinä messissä, että no niin, voit sä nyt, voitko nyt mennä juttelemaan, että mä voisin tulla kanssa siihen poispäin. Yksi, mitä usein vaikka tuolla meidän palveluissa poikien puhelimissa jutellaan, on sellainen, että joku saattaa kysyä, että no mitä se siellä mun koulussa on semmoista tyyppiä? Koska hirveän moni ajattelee, että se koulu on se maailma. Just. Ja sitähän se silloin on, kun sä oot jossain koulussa. Ja se elinpiiri on tässä, meininkin pyörii sen koulun ympärillä enemmän tai vähemmän, mutta sitten siellä koulu ulkopuolellakin voi olla joku upea tyyppi. Ja sitten sä et välttämättä näe sitä. Niin siksi joskus on mielessä, että no, vähän käymään myös vähän siellä vaikka toisen koulun bileissä tai jossain toisessa harrastuksessa tai jossain muussa, niin sekin on jotenkin tärkeä huomioida. Kyllä se koulu kuitenkin, jos miettii vaikka just nuoria, niin kyllä me käytetään siellä niinku 5 päivää viikosta, 7 tuntia per päivä, niin on se aika niinku merkittävä osa meidän elämää, mutta just se, että et ei sen tarvii niinku aina mitenkään sieltä, tai että ei se ole kuitenkaan ainoa paikka, missä niitä nuoria on. No, niin, mulla on ainakin suuri osa, mutta tosi moni kaveriporukan tyyppi niin on nimenomaan sit koulusta löytänyt sen puolison. Että on se silleen, niin kuin sanoit, että kun se koko elämä on tavallaan niin kuin 5 päivää viikossa siinä kouluympäristössä, niin se on tosi. Mutta sitten on toki on niinku se, että materiaali voi olla myöskin aika niinku rajallinen jossain pienen paikkakunnan koulussa. Niin ehkä sitten on niinku hyvä miettiä, että voisiko internetistä, www:stä tai Instagramista tai Snapista löytää jengiä. Tämä some-geimihän on varmasti niinku mullistanut tämän tämmöisen niinku kumppanin löytämisen jotenkin todellisuudenkin, että ei just sen ei tarvitse rajoittua välttämättä sille, siihen omaan kouluun. Että se voi olla jotain ihan muuta, että se niin lainee ainakin sinne omalle paikkakunnalle, ja sitten jos on niin kulkemismahdollisuuksia ja reippautta riittää, niin miksei se ulkopuolellekin. Että riippuu sitten iästä etenkin, että miten pääsee kulkemaan. Sykällä ei vielä pääse niin ihan hirveän pitkälle, että tosi hyvät reisilihakset, mutta niin kuin, sitten periaatteessa niin ainakin pystyy jutskailemaan, pystyy tutustumaan ja näin poispäin. Joo, kyllä mä siis muistan, kun mä lähdin ekaa kertaa Riias-reissulle Seinäjoelle Jyväskylästä, niin se oli maailman pisin matka, siis ensinnäkin mennä bussilla Seinäjoelle, niin se, että senkin tavallaan olisi voinut sitten niinku hoitaa vaikka niinku Snapin kautta tavallaan niinku sen alkututustumiseen ja niin poispäin, että ei tavallaan niinku ihan lähetä niinku pääkolmantena aikana, joka sekin olisi siistiä, että tuli lähettyä ja niin poispäin, mutta että näin niinku jälkikäteen, niin kyllä se oli aika työläs reissu päästä Seinäjoelle ja takaisin. Tästä tuli mieleen, meillä on tietysti tänään taas
tekniikkapuikossa meidän rakkauden tohtori Sojis. Voitko Sojis laittaa meille meidän tube-pollit tuohon nähtäville? Nimittäin mehän kysyttiin vähän tähän liittyen meidän tube-katsojilta, että miten sitä ihastusta olisi hyvä lähestyä. Niin kyllä. Pau, yllättävästi kaikista kovimmat pinnat sai laittamalla viestin WhatsAppissa, Snapissa, Instassa, YMS, 54 pinnaa. Kyllä. Eli ei nyt ihan hakoteita olla. Joo, itse on siis oman puolison löytänyt osittain nimenomaan sosiaalisen median kautta. Ihan alkamalla seuraamaan ja sitten vaan toivonut, että ei tarvitse itse avata keskustelua. Toivottavasti ei tarvitse avata keskustelua. Niin kuin hävettää ihan sikana, että kun ei tiedä mitä pitää sanoa ja tehdä niin poispäin. Sitten ei onneksi tarvinnut aloittaa sitä keskustelua, vaan hän ymmärti. Ja kerro sä nyt Evert mulle ja Joonaksellekin, että no mitä sille sitten niin pitäisi sanoa, niin, jos haluaa herättää niin toisen huomioon? No se on hyvä kysymys. Ehkä kannattaa vaikka Instagramissa, niin mun vinkki on vaikka niin sanotusti slaidata DM. Slaidaa DM. Sieltä kyllä se tuli. Miten sinne slaidaillaan nyt? Mikä on niin kuin se slaidauskikka? Mikä on slaidauskikka? No esimerkiksi mun mielestä helppo on silleen, että Instagramissa on niitä story-ominaisuuksia, niin sitten vaikka sellaisen story jotenkin vastata jotain tai reagoida jotain, niin sit se menee suoraan sinne DM:ään, niin sitten siellä on ehkä helppo aloittaa jotenkin keskustelu. Tai sitten jotenkin laittaa vaan viestiä, kysyy jotain, jotenkin koittaa vaan saada jotain keskustelua aikaiseksi. Niin ehkä. On se jotenkin helppo. Olisiko tästä ollut juonut sulle apua tästä niin, slaidaa DM-linkeistä? Varmaan olisi ollut siis todella paljon nimenomaan helpotusta, mutta jotenkin se kynnys on vaan järjestettävän niin kuin suuri edes laittaa joku liekkiemoi, koska se tarkoittaa, että se on ihan helvetin kuuma ja en halua heti sitä tietenkään sanoa sille. Ja tavallaan se alkaa niin kuin omassa mielessä luomaan mitä mielenkiintoisimpia niin kuin, mielikuvia, että miten tämä homma nyt menee ja mitä se ajattelee tästä. Et, en mä tiedä. Jotenkin mä olen sitten koittanut aina itselle silleen, että ei muuta silmät kiinni ja tonne vaan nyt se viesti meni ja sitten katsoo vaan, että mitä tapahtuu. Harvoin niistä tapahtuu siis mitään semmoista, mitä on kuvitellut, että alkaa niinku hävettää ja nolottaa ja kohta koko koulu tietää. Ja Niin, musta jotenkin ylipäätään aika harvoin kuitenkaan ne parhaat pelot niinku jotenkin sieltä toteutuu. Niinku toinenhan saa sitten kuitenkin viestiä, se voi olla tosi kiva, että hei, mahtavaa, mut huomioitiin. Ja sitten jos ne ei kohtaa ne, tai natsaa ne jutut, niin sitten ne ei natsaa. Mutta mä mietin tuosta, kun te puhuitte hyvin noista harrastuksista koulusta, siellä on niinku semmoisia heti pystyy, jos olette samassa harrastuksessa, niin on helppo ainakin yksi yhteinen tekijä löytää heti. No me tykätään molemmat, pitää pelata jotakin roller, jotain peliä, tiedätkö? Mutta siis, sitten kun mennään tuonne somen puolelle, niin onko siellä, pystyykö siellä näkee jotenkin, että hei, mistä tämä tyyppi, toki kuvista tai jostain tuommoisesta, mutta mistä muusta voi niin kuin saa kiinni, että mistä toi niin kuin dikkailee? Niin, no. Ennen oli nimittäin semmoisia, missä näkyy, että tässä on mun kiinnostukset. Niin oli joo. Niin. Ne, jotka muistaa, niin kyllä muistaa, Irkkaleriat sun muut. Mutta mites nykyään? No siis käytännössä sieltä someen laitettavasta sisällöstä, mutta jos sieltä ei sitä oikein löydy mitään, niin jos et sä tunne sitä tyyppiä, niin et sä ihan hirveästi siitä kyllä tiedä. Et sitten ehkä vaan niin kuin sillä, että jotenkin aloittaa sen keskustelun ja sitten ehkä siinä ilmenee jotain, niin. Että ihan vaan silleen. Nasta takki. Niin. On se helppo. Niin. On se helppo. Niin. Mutta kai siinä sitten on niinku se pelko sit siitä, että entä jos se ei tykkääkään. Niin. Ja kun sitä mä just mietin, että tämä tuli tuossa mieleen, kun puhuitte tuosta, että kun tuossa oli meillä myös vaihtoehtoina tavallaan siinä pollissa, että menee vaikka jutteleen tai pyytää kaveri menemään jutteleen. Jotenkin se, että sä meet siihen niin kuin fyysisesti juttelemaan jollekin sellainen pussipysäkillä tyyliin, niin on aika kova kynnys, että vaatii aika paljon pokkaa mennä siihen silleen, että voit sä lähteä mukaan kahville. Tai jotain tämmöistä, että onko se kynnys nimenomaan matalampi sit siellä Snapissa laittaa jotain viestiä, että kiva takki tai jotain muuta. Mun mielestä on. Mun mielestä kanssa niin kuin on. Mutta sitten samaan aikaan, niin nämä on kaikki niin kuin opeteltavia asioita. Että tavallaan, että jos se ensimmäinen kerta tuntuu näin ylitse pääsemättömältä, niin todennäköisesti se 10. kerta ei enää tunnu näin ylitse pääsemättömältä. Et se on vähän sama kuin kun tekee esiintyvää työtä, niin sitten kun sä meet niinku lavalle juontaa taikka pitämään puhetta, niin siis se on niinku ensimmäinen kerta ihan siis tavallaan, että se, että pahinta mitä voi tapahtua, niin housut tippuu nilkkoihin ja jengi nauraa sulle. Mutta sitten tavallaan niinku 10. ja ehkä sitten 100. kerran, niin sitten tavallaan, että ei sitä enää ajattelekaan, vaan niinku tekee. Niin mä jotenkin koitan järkeillä, että ehkä jos sitä tekisi niinku järjestelmällisesti, että kävisi, se on niin kuin
Siis puottaa ne housut vai menee sinne? Jompaa kumpaa. Sanoisit, että hei, nosta takki kyllä, sulla niin kuin livenäkin. Että harjoittelee vaikka sit siellä somessa sitä. Mm. Niin, koska eihän me missään harjoitella tommosia juttuja. No ei missään oikein. Koulussa ei missään harjoitella ei. Sitä, että meepä jutteleen tolle sun mielestä kivan näköiselle ja oloiselle tyypille. Mm. Ei me opetella edes niitä kouluesitelmien tekemistä. Sekin on ihan yhtä horroria mennä sinne eteen. Ja käet hikoo ja perse hikoo ja kaikki hikoo. Ja oot sillä, että ei saa kipisaappe. Että tälleenhän se menee. Että onko tämä vähän samanlainen homma, että sitä, että joskus me on annettu semmoisiakin neuvoja, että reenaa kaverin kanssa niitä laineja. Mieti, mitä se meidät juttuja. Aloita vaikka moikkaamalla, ei tarvitse sanoa mitään muuta. Mutta vaikka nosta käsi, että voi. Ja sitten voi sanoa vaikka, että terve. Ja sitten voi ehkä seuraavalla kerralla, kun se on just, siitä on tullut tuttua, niin sitten voi kysyä, mitä sulle kuuluu. Jep. Ja tavallaan, että sitä voi rakentaa. Että se, ei tarvi, niin kuin, se ei ole semmoinen, että sen on onnistuttava yhdellä kertaa. Tai mä ainakin ajattelen näin, että se voi, jos on vaikka joku koulussa joku tyyppi, niin sä voit alkaa siellä moikkaa, ja sit voi lähteä rakentamaan, no mitä sulle kuuluu, ja sit voi niin kuin mennä eteenpäin, vai onko se näin? Varmasti, ja sit tavallaan, niin kuin, että kuinka siisti tunne se on, kun joku tulee kysyä, tai sanoa sulle, että hei, että siisti takki, tai että hei, että kyllä. Näytät tosi kivalle, tai susta tulee kiva fiilis, niin sehän on siis se maailman paras tunne, vaikka ei siinä sen suurempaa tavallaan sit niin kuin tapahtuisikaan, mutta mä olisin ainakin otettu, jos joku tulee niin kuin sanoo mulle jotain kaunista, niin sitten tavallaan, että miksei sitten itsekin tekisi sitä. Niin. Kyllähän se hurjalta tuntuu, mutta yleensä kukaan ei loukkaannut siitä, jos sä menet sitä kehuun tai muuta. Että silleen, että kyllä sen niin kuin, että mun mielestä ehkä kuitenkin se on helpompi tehdä siellä somessa aluksi. Mm. Se vaan tuntuu helpommalta jotenkin ehkä siihen liittyy se, että on jotenkin ehkä, jos on niitä tunteista kohtaan, niin sitten ehkä ottaa aika jotenkin henkilökohtaisesti ne jutut, mitä se toinen sitten sanoo tai muuta, niin sitten siinä ehkä on jotenkin semmoinen torjumisen pelko, mitä on ehkä sitten vaikeampi kohdata silleen livenä, kuin vaikka just somessa jotenkin. Aivan. Siellä saa jotenkin itse ehkä yksin käsitellä ne tunteet, mitä siitä tulee, että ei tarvitse jotenkin suoraan sitten vastata niistä. Mutta kyllä just silleen, että jos rohkeasti vaan menee, vaikka sanoo jollekin just jotain mukavaa tai muuta, niin yleensä kukaan ei siitä kuitenkaan ihan hirveän pahasti loukkaannut tai suutu laittaa. Niin. Niin, on mun ainakin vaikea jotenkin ajatella, että joku tulee sanoa mulle siitä, että olet kiva takki tai että sä oot mukava tyyppi tai mä tykkään susta, niin mä en keksi mitään semmoista, että missä mä näkisin sen jotenkin niin kuin huonona asiaa. Musta se on niin kuin äärimmäinen kohteliaisuus, että joku on oikeasti jollakin jotakin tunteita vaikka sua kohtaan. Mikä sen niin kuin siistimpää? Eihän se vaadi että sitä, että mulla pitäisi olla niitä samoja tunteita. Mutta se, että joku on niin kuin mielessä ajattelee, että toi on niin kuin aika mahtava tyyppi. Niin en mä tiedä mitään niin kuin sen hienompaa. Joo. Toki mulla on lasit päässä, mutta se, että siitä huolimatta, niin kuin että jos sen ajattelee ton kautta, niin ehkä myös se semmoinen jotenkin, itsellä se pelko voi lieventyä siitä, että no, jos sen ajattelee noin, niin eihän se nyt niin kauhealta voi sitä toista tuntua. Että hirveän tyypillä on se, että mulle nauretaan tai muodotaan pilkkaamaan ja ehkä joskus voi näinkin käydä ja sehän on aivan äärimmäisen väärin ja surullista, mutta mä ajattelen, että se on kuitenkin aika pieni osa niistä kohtaamisista. Jep. Tähän väliin nopea voisin nostaa tuolta chatista. Sinne on tullut taas Kaalaatekolta hyvä viesti, että Snapissa on kyllä helppo aloittaa keskustelui, mutta myös helppo vaan igaa. Tämä on mun mielestä, mä oon täysin samaa mieltä tästä. Mikä on igaa? Igaa, ignoroida. Eli olla silleen, esittää, ettei huomaa. Ghostata. Ghostata. Eli olla silleen, että tuonne laittaa viestiä ja jättää vaikka avatulle, jolla ei, ettei vastaa tai ei edes lue sitä. Niin. Joo, tuo igaaminen on mun mielestä vähän semmoinen, että sitä pitäisi niinku välttää. Et mun mielestä on niinku ennen kaikkea rehellistä sanoa, että sori, että jos sulla on jotain mielessä, niin ei kiitos. Ja tavallaan, koska se on kaikista niinku paskinta siis se, että sun vähän niinku antanut fiilistä jo, että tässä niinku olisi jotain, niin poispäin. Toinen vaan katoaa paikalta. Kelatkaa, että se tapahtuisi niinku tässä näin. Sitten saisi niinku silleen, että hei. Jep. Niin ja ei voi tehdä, jos sä meet niinku face to face sanomaan jotain. Niin sitten olette molemmat siinä samassa lirissä ainakin sen hetken silleen, että sä oot niinku paljastanut rintas sinne, että ei, että mä tykkään susta ja toinen on sille, että ei hitto, mä en tykkää susta, miten mä sen sanon. Niin. Mikä onkin oikeastaan se mun seuraava ajatus, että miten sit voi toiselle sanoa, jos ei ne tunteet kohtaa? Mikä on semmoinen, niin kuin, jos ei se igaaminen tai se ghostaaminen, se on niin kuin aika ikävää tai on tosi ikävää. Mites sitten? Niin siis eihän kukaan velvota niin kuin siihen, että se johtaa johonkin. Siis jokainenhan meistä ollaan vastuussa niin kuin omista tunteista. Että eihän mä niin kuin voi kannatella sun ihastumista mua kohtaan, jos ei ole molemmin puoleista, niin mun mielestä, niin kuin, en mä tiedä, raaka rehellisyys niin kuin, toimii tosi hyvin. Ei kiitos. Tavallaan that's fair enough. Ja, niin kuin, en mä tiedä.
Joo, mä oon samaa mieltä. Ehkä se, mikä mulle tulee mieleen ainoana, on ehkä se, että yleensä jos joku kertoo, että se tykkää susta, niin se tosiaan tarkoittaa, että se tykkää susta ja että se niinku välittää myös siitä, mitä sä ajattelet. Niin sitten ehkä siinä kannattaa kuitenkin pitää mielessä se, että ei nyt ehkä ihan hirveästi kannata kuitenkaan alkaa mitenkään haukkuun sitä tyyppiä tai kertoa, että miksi sä nyt et tykkää siitä, että miksi se nyt on niin huono. Mm. Että silleen jotenkin kunnioittavasti vaan kertoa, että okei, hei, kiva kuulla. Nyt musta tuntuu, että mä en kyllä tykkää susta takaisin, mutta hei, rohkeet, että sanoit jo kiva kuulla tai muuta. Mm. Että jotenkin kuitenkin ehkä kannattaa pitää mielessä se, että se toinen kuitenkin välittää susta ja sun mielipiteestä. Viisaita sanoja. Musta se olisi tosi tärkeä ottaa ne toisen tunteet huomioon, huolimatta siitä, että sä et jaa niitä tunteita. Just tavallaan, että se, että, niin kuin, että sulla on täys oikeus kieltäytyä, sulla ei ole mitään velvollisuutta tuntea sen takia tunteita toiseen kohtaan, että hän tuntee niitä sua kohtaan, mutta se, että voi myös sanoa sen asian monella tavalla. Että, niin kuin, että se, että no, hyi, piip, niin ei ole ehkä se niin kuin, silleen, että come on, miksi on niin kuin tarve sanoa silleen, mutta sitten se voi sitten, että mahtava juttu, mutta valitettavasti niin kuin, nyt nämä hommat ei natsaa. Mutta se on se ei-sanominen, jotenkin siihen liittyy sellaista, että sitten tuottaa sen pettymyksen sille toiselle, niin jotenkin helpompi vaan niinku kadota paikalta. Mutta mun mielestä se niinku osoittaa kuitenkin suoraselkäisyyttä ja tavallaan sitä semmoista niinku luottamusta suhun niinku myöskin ihmisenä, että sä pystyt sanomaan ei ja kyllä sen mukaan, mikä susta tuntuu. Mutta sitten mun mielestä niinku ihan relevanttia myöskin sanoa, että sori, että en osaa nyt kyllä sanoa tähän no, mitään. On, jep, siis tavallaan sekin on niinku parempi kuin ehdottomasti. Ei mitään. Jep. Mitäs vinkkejä onko niinku sille torjutuksi tulleelle tavallaan, että niinku, tämähän on raakaa niinku touhua siinä mielessä, että sä laitat tosiaan itse siinä niinku alttiiksi siihen tilanteeseen, sulla on tunteita pelissä, että niinku, onko se worthia, moni varmaan kysyy, niinku, että kannattaako mun mielestä mennä, vai onko mä vaan hiljaa näistä omista tunteista, mitä te olette niinku mieltä, kannattaako sen niinku takia jättää sanomat pelkää tulevansa torjutuksi? Kyllähän se torjutuksi tuleminen on niin kuin epämukavaa. Ihan perseessä. Niin, sehän tuntuu ihan kauhealta. Mä en sanoisi, että sen takia pitää jättää tekemättä tai kannattaa. Varmaan jokaiselle tulee jossain vaiheessa niitä hetkiä, että jossain asiassa tulee todituksia, ei mene silleen kuin itse haluaisi tai suunnittelisi. Se on kuitenkin elämää ja siitäkin niin kuin oppii, että ehkä just siinä vaiheessa on tärkeää muistaa se, että tämä ei nyt tarkoittanut, että kukaan ei tule ikinä tykkää musta tai että mä oon jotenkin kauhea ihminen tai jotain muuta, että nyt vaan niinku se tyyppi tai tämä hetki tai tämä tilanne ei nyt vaan ollut oikea. Että kyllä silti mun mielestä sen takia, että pelkää sitä, niin vaikka se ehkä tuntuisi helpommalta, niin ei kannata silti jättää tekemättä. Se on. Joo, tosi samoilla linjoilla. Niin mä mietin kanssa sitä, että eihän se niinku, tavallaan, että negatiiviset tunteet tulee ja menee, ne ei ole pysyviä, ihan liikaa vältellään mun mielestä pettymyksiä ja niiden käsittelemistä taikka epäonnistumista taikka vitutusta taikka mitä se ikinä onko. Musta vaan tunne muiden joukossa ja opitaan vaan käsittelemään sitä. Ja sitten tavallaan niinku se, että sehän ei kerro niinku susta se, että sä tuut torjutuksi, vaan se vaan kertoo siitä, että te kaksi ette nyt vaan natsaa niinku yhteen ja ei ole niinku molemmin puoleista. Että eihän se niinku siitä ihmisestä ole kyse. Näin mä niinku aina itsellä jotenkin. Vaikka se totta kai se tuntuu pahalle, että se ei tykkää musta. Kyllä. Taikka, mutta kysehän on vaan siitä, että se ei ole niinku vaan hyvä mätsi. Niin. Vaan niinku katsoa, että mitäs muuta elämässä on. Mutta mun mielestä on tärkeää kuitenkin velloa siinä pettymyksessä yhtä lailla. Että turha tavallaan niinku sitäkään kieltää sitä tunnetta. Että näin se vaan on. Just näin ja jotenkin niinku kuitenkin siinä myös, vaikka siihen liittyy pelkoja ja torjutuksen tulemusta, siihen liittyy myös valtava mahdollisuus. Eli mitä jos ne tunteet kohtaakin, niin sä et sä koskaan myöskään sitä tietää, jos et sä koskaan uskalla laittaa itseäsi alttiiksi. Että se on vähän tämmöistä high risk, high reward tyyppistä peliä, että niinku isoilla riskeillä mennään ja joskus tulee turpiin. Mutta sitten kun se onnistuukin, niin ai että on makia. Tiedätkö silleen, että nämä on vähän tällaisia juttuja, että se kyllä kysyy semmoista niinku emotionaalista kestävyyttä. Mutta toi on tosi tärkeää, että liian vähän puhutaan siitä, että meidän pitäisi myös oppia sietää näitä pettymyksiä, koska aina jossain vaiheessa tulee vastaan myös niitä asioita, mihin pettyy. Se voi olla ihan joku muukin asia kuin seurustelu, mutta se, että väkisinkin niitä tulee, niin jotenkin sitäkin pitäisi enempi opetella. Olisi nyt sitten koulussa tai missä vaan. Mut ehkä nämä on niitä kovia oppitunteja joskus myös tätä kautta sit niitä voi tulla, että no hitto,
Niin. Tärkeintä on toimista, että molemmat puhuttu, että sitä ei vedä niin kuin itteensä. Että mä oon nyt niin kuin surkea ihminen, kukaan ei mua koskaan halua. Vaan todennäköisesti kyse on vaan siitä, että tunteet ei kohannu. Ja joskus se voi olla, että se toinen tyyppi tiedä, kuka sä oot. Että just jos sä oot ihastellut häntä jostain kaukaa, niin sitten se on vähän wow, että kuka niin. Tämä tyyppi, että siisti homma, mutta mä en tiedä yhtään, kuka sä oot. Siis mä kerran laitoin siis yhdelle mimmille viestiä, kun mä olin nähnyt sen jossain TV-ohjelmassa, se oli ollut kilpailemassa siinä, ja mä koin suurta rakkautta häntä kohtaan. Mä laitoin sille viestiä silloin Facebookissa, sillä ei ollut IG-tä. Jumalauta, mä autin vittu viikkotolkulla, että se vastaa mulle. Mutta se ei koskaan vastannut. Ja sitten mulla oli jotenkin silleen, että niin kuin miten voi olla mahdollista. Sitten jos se vaan ehkä valkenit, niin totta, että hän ei siis tiedä, kuka mä oon ja ikinä nähnytkään mua eikä kuullutkaan eikä mitään. Ja sitten ajattelin, että niin totta, että ehkä tässä nyt oli vaan kyse siitä, että häntä ei niin kuin kiinnostunut avata vaikka Facebook-viestejä tuntemattomilta ihmisiltä. Jotenkin mä annetaan tuolla poikien puhelimessa usein neuvon, että jos haluaa niin kuin sitä omaa todennäköisyyttä onnistua, niin kuin parantaa, niin kannattaa ensin vähän tutustua. Että just se, että jos on sitä toisesta koulusta se joku tyyppi, joka ei koskaan sua nähnyt, josta sä oot kuitenkin kuullut paljon, kun sun kaverit on sitä kertonut, sä oot ihastunut siihen, niin sit vähän silleen, että se auttaa, kun tutustuu toiseen, niin sitä kautta hänen tunteet voi ylipäätänsä edes kehittyä. Sitä kannattaa kans ehkä vähän pohtia. No mites jos se seurustelu tämä onnistuu tämä lähestyminen ja kaikki on ihanaa ja mahtavaa, miten se niinku pitää aloittaa? Onko jotain kaavaa, miten tämä homma niinku etenee tästä vai mikä on homman nimi? Everett, seurustelu-spesialisti. Ehkä just silleen, että jos molemmilla alkaa olla niitä tunteita ja tietää, että molemmilla on niitä tunteita, niin sitten ehkä kannattaa just viettää enemmän aikaa yhdessä ja jotenkin olla paljon toistensa kaa ja sitten ehkä se voi siitä lähteä kehittyyn. Ja tuntuu hyvältä sen toisen kanssa, niin sitten ehkä ihan niin kuin puhua asiasta, että hei, pitäisikö me alkaa ihan seurustella. Aivan. Eli sitä kannattaa ehkä kysästä, että mikä tämä on nimi, että seurustellaanko me vai... Niin, ja sitten mä niin kuin ränttään tästä sisaruksilleni ja ystäville ja seuraajille tavallaan, että parisuhdekonseptina niin eihän ole olemassa tavallaan, niin kuin, että se on tällainen se parisuhde. Ja sitten tavallaan, että mikä me niin kuin unohdetaan tässä, että kun me päätetään, että me aletaan seurustelemaan, niin me unohdetaan käydä siis keskustelua siis siitä, että mitä se tarkoittaa sulle ja mitä se tarkoittaa mulle. Että nehän voi olla kaksi ihan täysin eri asiaa, niin kuin, jotka sitten vaan niin kuin otetaan ja sitten aletaan jossain vaiheessa ihmettelemään, että se käyttäytyy tolleen ja se ei muista mua silloin ja tällöin ja niin poispäin. Niin, niin musta se on jotenkin tosi siistiä ja freesiä se, että ennen kuin aletaan seurustelemaan, niin käytäisi vaikka läpi, että mitä sitä itse asiassa tarkoittaakaan. Että mitä se meinaa? Että niin tyhmältä kuin se kuulostaakin ja jotenkin turhauttavalle, niin sitten kun sitä alkaa sitä keskustelua käymään, niin sitten vasta niin kuin ymmärtää, että okei, tuon odotuksethan on ihan siis eri kuin mun näkemykset. Jep. Joo. Ehkä ehkä me usein nähdään jotenkin sellaista... elokuvarakkautta, mikä on jotenkin niin täydellistä ja kaikki vaan jotenkin sujuu niin hyvin, mutta sitten me ehkä just saadaan vähän unohtaa se, että tämä on kuitenkin tosielämää, kuitenkin siinä on kaksi ihmistä, molemmat tekee kuitenkin virheitä ja ei ole täydellisiä, niin sitten just se, että sovitaan niinku niistä, että miten se niinku meidän suhde toimii, koska meillä ei ole mitään valmiita sääntöjä tai valmiita kaavaa siihen, että miten seurustelu menee. Niin ehkä se on just tärkeää, että jutellaan ja tutkitaan, että miten just niinku niiden tyyppien välillä se homma toimii. Kyllä. Katsotko se temppareita? En ihan kauheasti. Joo, mutta siinä on tavallaan niin kuin mahtava se, että rikottiinko sääntöjä vai eikö rikottiinko rajoja. Okay. Niin tavallaan, että ekahan me pitäisi keskustella, että missä ne niin kuin rajat niin kuin menee. Kyllä. Niin sitten voidaan puhua siitä, että no rikottiinko niitä rajoja vai ei. Mutta että... Niin ehkä se semmoinen tylsä mantra, että kommunikointi ihan niin kaikissa ihmissuhteissa. Ihan tylsää hommaa. Kyllä, ihan tylsää. Näin se vaan niin kuin näin se vaan menee, koska vältytään sitten niiltä niin kuin semmoisilta ristiriidoilta ja riidoilta ylipäätään ja semmoisilta just vääriltä oletuksilta, koska ihmiset, jotka on vaikka seurustellut aiemmin ja joku, joka ei seurustellut kertaakaan, niin ihan erilainen käsitys siitä, mitä se seurustelu on. Jep. Esimerkiksi. Tai monesta muusta syystä. Että niin kuin... Siksi on varmaan, mut onko se nyt sitten semmoinen heimoneuvonpito, että no niin, tässä nyt on nämä 10 sääntöä, vai niinku, voiko siellä olla vähän semmoinen, että niinku, hei, tämmöisiä juttuja mä oon ajatellut, että tämä meidän yhdessä olo niinku on. Varmasti joo. Joo. Soijas kehitti tuonne chattiin hyvän kommentin, että parisuhteet vaatii työtä. No niinpä. Se on juuri näin.
tavallaan siihen myös on se, että alussa voidaan keskustella siitä, että mitä se tarkoittaa, mutta sitten myös se, että koko ajan sen seurustelun aikana niin tulee ilmi niitä uusia asioita siitä toisesta tyypistä ja siitä seurustelusta, ja sitten niistä jutellaan ja niin kuin opitaan uutta toisista ja itsestä, ja se on semmoista niin kuin koko ajan kehittymistä ja parisuhteen vahvistamista. Niin eihän sitä kummankaan tavallaan, kummikahan ei voi tietää, mitä se tulee teille olemaan sitten se tee, koska se on just semmoinen juttu, mikä kehittyy siinä seurustelun aikana, no tämä ei ollutkaan hyvä juttu, tämä ei kuulunut tähän juttuun, tai löydettiin joku yhteinen tapa kommunikoida, tai no tästä me riideltiin, ja siitä taas opittiin, että no mistä se johtuu, ja näin poispäin. Se on tämmöistä jatkuvaa duunia, just niin kuin rakkauden tohtori Soijistolla hyvin toi kyllä. Niin, ja sitten ylipäätään tavallaan niin kuin se, että on erilaisia mieltymyksiä ja haluja. Minusta jotenkin aina jotenkin kohtuutonta, että se yhden ihmisen pitäisi myöskään välttämättä niin kuin tyydyttää sinua siinä kyllä. parisuhteessa kaikkeen. Minusta on niin kuin reilumpaa sitten niin kuin puhua niistä, että hei itse asiassa mä kaipaisin elämään ehkä tämän tyyppisiä asioita enemmän, taikka mä tykkään tämmöisestä seksistä ja sä et tykkää. Ja et miten sitten tavallaan, niin kuin, että voiko sitä parisuhdetta alkaa miettimään sitten vähän niin kuin avoimempana tavallaan niin kuin konseptina, että okei, että jos sit sä tykkää tästä, niin sitten, että voitaisiko ottaa joku kolmas tyyppi tähän, taikka neljäs tyyppi, taikka. Mitä se ikinä siis tavallaan onkaan, mutta että kunhan ne luotaisi yhdessä ne rajat sille leikille. Toi on tosi tärkeä. Jotenkin mä ajattelin, että on olemassa yksi täydellinen kumppani, eihän kukaan ihminen ole täydellinen. Että tavallaan se, että täyttääkö just ne just sun boksit, mitä sä niin kuin toivot parisuhteelta. Ja sitten on paljon varmasti semmoisia, mitä sä et edes tiedä toivomassa. Etkä edes osaa vielä niin kuin ajatella, mitä sulla on tarjottavaa ja missä sä oot ehkä huono ja näin poispäin. Nehän tulee siinä, kun ollaan sen toisen kanssa, nyhjetään just kimpassa ja muuta, niin siinä tulee esille paljon itsestä, paljon siitä toisesta. Vasta oikeastaan sen jälkeen voi tehdä jotain ajatuksia siitä, että halutaanko me olla yhdessä. Että tavallaan niin kuin, et se tutustuminen tapahtuu myös sen suhteen aikana. Ja se kestää sen, mitä se kestää. Just. Jos se voi kestää lopuelämää, se voi kestää 2 päivän. Että eihän se merkkaa sitä, että onko se suhde laadukas. Niin. Uskotteko sitten ikuiseen rakkauteen? Mä en tiedä, uskoinko mä ikuiseen rakkauteen. Mä uskon siihen, että... Tai siis niin, mun mielestä ehkä tärkeintä on se, että silloin kun rakkaus tuntuu hyvältä, niin sitten se tuntuu hyvältä. Ja jos se ei tunnu ikuisesti hyvältä, niin sitä ei myöskään pidä mitenkään pakottaa, tai et ei mitenkään välttämättä kaikille ole sitä yhtä oikea tyyppiä. Se on niin kuin mun mielestä sellainen, että jotenkin ihmiset on kaikki erilaisia, niin en mä tiedä, voidaanko mä ajatella, että jotenkin usein mun mielestä on silleen, että jokaisella on se yksi tyyppi ja sen kanssa vietään koko loppuelämä, niin en mä siiä. Mun mielestä ehkä se, että mikä tuntuu sulle itselle siinä hetkessä parhaalta, on se, että tärkeintä on se, että sulla on itsellä hyvä olo. Mä uskon, että rakkaus on ikuista. Että kohdistuuko se sitten samaan tyyppiin koko sun elämän ajan, eihän se ole ikuisuus. Mehän tallustellaan täällä vaan niin kuin X määrä vuosia ja rakkaus on jatkaa matkaa sen jälkeenkin. Että siinä mielessä mä uskon, että rakkaus on kyllä semmoinen juttu, mistä tullaan puhumaan varmaan podcastissa 3020-kin luvulla vielä. Että tavallaan, mutta se, että mä uskon, että ihminen voi rakastua ja olla niin kuin rakastunut yhteen ihmiseen koko elämänsä. Ja voi olla, että ei ole. Ja vaikka olisikin rakastunut, niin eihän se välttämättä ole se ainut asia, mikä pitää yhdessä. Et yhdessähän pitää hirvittävän moni asia. Se, että viihtyy toisen seurassa on hyvä olla. Voi olla vaikka perhettä, mitä tahansa muuta. Et niin kauan, kun sulla on hyvä olla siinä, sä välität toisesta ihmisestä, niin se mun mielestä se... Niin kuin, jokainen sitten miettii omalla kohdallaan, että mihin asti se kantaa. Ja se, että se rakkaus voi muuttua, se voi olla erilaista eri vaiheissa. Et tuskin semmoista tykitystä koko ajan, herra jästäs kuka sellaista jaksaskaan. Mutta se, että pitkä varmaan tämmöisen suhteen salaisuus, jossa tässä siitä puhuttiin, on semmoinen, että on se kunnioitus toista kohtaa ja semmoinen ystävyys ja semmoinen jotenkin molemminpuolinen välittäminen on rakentunut jo vuosien mittaan. Niin kyllä se niin kuin on aika vertaansa vailla varmasti. Mutta se voi kohdistua yhteen useampaan ihmiseen varmaan yhden elämän aikana. Eikä se tarvitse, että että ihminenhän voi ihastua siinä ollessaan rakastunut tuohon johonkin toiseenkin ihmiseen, että se ei me kontrolloida silleen meidän tunteita, että niitä rajoittuu vaan, että mä oon rakastunut Everettiin, en mä voi koskaan ihastua kenenkään muuhun, että eihän meidän tunteet tunne semmoista järkeä. Niin, totta. Että se on loppujen lopuksi valinta olla sitten jonkun toisen ihmisen kanssa. Ja sitten tavallaan, että jos se päättyy, tai niin kuin yhteinen valinta olla kimpassa, mutta riittää, että yksi valitsee, että ei enää ollakaan kimpassa, niin silloinhan se suhde päättyy. Että siihen ei tarvita 2, siihen tarvii vaan 1. Kyllä. Mielenkiintoisia ajatuksia. Joo. No, joo. Mitä mieltä sä oot? Onko rakkaus ikuista? Mä en itse usko ikuiseen tavallaan niin kuin, rakkauteen. Ja,
Ja tavallaan, että silloin kun mä oon alkanut tapailemaan nykyistä puolisoa, niin kyllä mä niin ekoilla treffeillä jo kerroin sen, että mä en sit usko tähän niin kuin ikuiseen rakkauteen, että me tultaisiin olemaan niin kuin, ikuisesti yhdessä. Että... Mitä hän sanoo? Oliko sanonut bummer? No siis totta kai se vaati vähän selitystä, mutta että sit kun mä niin kuin avasin sitä, että mun mielestä on enemmänkin siistiä se, että me tunnetaan tänään tälleen, ja toivottavasti että tämä jatkuu mahdollisimman pitkään, mutta mun mielestä on niin kuin reilu peli sanoa, että ei välttämättä niin kuin kuitenkaan kestä, niin. Koska sitten tavallaan, että sit siinä ei niin kuin turhia odotuksia sen suhteen, että nyt on ikuista ja me ollaan niin kuin yhdessä ja kyllä. Niin poispäin. Niin mun mielestä se oli sitten loppupeleissä, että no totta, että nyt vaan niin kuin vaihette silmukkaa ja lähdetään niin kuin tekemään tätä reissua. Ja sitten ollaan niin kuin, onnellisia siitä ajasta, mikä meillä sitten yhdessä, niin kuin sä sanoit tavallaan, että se laatu enemmänkin kuin kyllä. Se määrä. Jep. Aivan. Yksi semmoinen asia, mitä varmaan monesti mietitään, ja niin kuin, et kuuluuko niin kuin seksiseurustelu, onko se semmoinen osa, mikä on jotenkin välttämätön olla läsnä, jos seurustelee toisen ihmisen kanssa? Mitä kelaatte? Mun mielestä ei todellakaan. Usein jos seurustelee, niin sitten siihen saattaa kuulua seksiä, tai jos on seksiä, niin siihen saattaa kuulua seurustelua. Mutta mun mielestä ne on niinku kaksi täysin eri asiaa, joita ei silleen suoranaisesti pitäisi niinku yhdistää toisiinsa. Ja just esimerkiksi nuorilla, niin se, että jos vaikka seurustellaan, niin ei todellakaan tarkoita, että nyt pitäisi heti alkaa harrastaa seksiä. Tai jos se ei tunnu oikealta, niin sitten ei todellakaan tarvii. Että se on niinku jokaisen niinku oma asia ja ne on niinku... Oma seksi ja seksuaalisuus on niin kuin oma asiansa ja sitten se, että haluaako seurustella ja kenen kanssa seurustella on vähän niin kuin toinen asia. Ja ne saattaa olla niin kuin yhteydessä, mutta ei ole mitään semmoista velvoitetta. Mä oon kanssa samoin linjalla tavalla, että seurustelusuhteeseen ei välttämättä kuulu seksi lainkaan. Kaikki ei innostu seksistä laisinkaan missään vaiheessa elämää. Ja toiset taas sitten on huomattavasti niin kuin enemmän seksin perää. Niin sen takia mun mielestä niin kuin, kun... määritellään parisuhdetta ja sitä, mitä sitä halutaan, niin sitten on niin hyvä miettiä, että jos ei halua täysin täytykään, suurilta osin täyttyy, niin sitten voiko esimerkiksi seksiä hakea vaikka sit siihen parisuhteeseen niin kuin parisuhteen ulkopuolelta. Musta sekin on tavallaan niin kuin, täysin fine ja keskusteltava asia, mutta että ei se mun mielestä kuulu. Musta jotenkin hyvin erotit ne toisistaan. Mutta totta kai se on siis nautinnollista ja ihanaa, jos sen parhaan kaverin tai sen kumppanin, jonka kanssa sä seurustelet, niin sit niinku voi harrastaa myöskin seksiä, että se seksi myöskin tuntuu hyvältä, mutta ei se mikään niinku itseisarvo seurustelussa. Niinpä. Mä jotenkin ajattelen, että se moni varmaan liittää sen sitä kautta siihen, että sen ensimmäisen vakavan seurustelusuhteen aikana voi tapahtua se ensimmäinen seksikokemus. Et sitä kautta se liitetään siihen, että no okei, tää on niinku, ja sit on niin kuin ajatuksia, että se seksi liittyy ainoastaan vaikka avioliittoon tai tämmöiseen, että sitä kautta se varmaan voi tulla semmoinen niin kuin ajatus siitä, että se on osa sitä suhdetta, kun seksihän voi olla ilman seurustelua tai sen kerran. Tavallaan, että seksi ei ole semmoinen asia, joka on tai ei ole olemassa seurustelun kautta, vaan se voi olla läsnä tai ei olla läsnä siitä huolimatta, että seurustelee tai ei seurustele. Joo, ja seksiä voi olla itsensä kanssa. Kyllä, no sekin vielä. Että monenlaista. Tämäkin menee varmaan jotenkin sinne, että näistäkin jutusta on tärkeää sitten puhua, kun ollaan toisenkaan kimpassa, että ylipäätään miten siihen seksiin suhtaudutaan ja niin kuin näkeekö, että tämä on semmoinen juttu, mitä me halutaan molemmat tehdä ja näin poispäin, että onko tämä semmoinen, mikä kuuluu tähän meidän juttuun, niin jälleen kerran pitäisi palata sinne niin kuin puheen puolelle. Kyllä. Mutta tärkeä, jotenkin mä ajattelen, että tämä on varmasti... mitä moni miettii. On varmasti, ja siis siihen liittyy hirveitä paineita tietyllä tavalla, että sitten, jos pitää olla niinku täydellinen kumppani ja vielä täydellisempi tavallaan niinku rakastaja ja tyydyttää se oma puoliso kaikilla mahdollisilla keinoilla, mutta ei se vaan niinku aina mene silleen, että se yksi ihminen voi täyttää kaikkea. Kyllä. Ja sitten että jos ei vaan ole haluja, niin sitten ei vaan ole haluja. Kyllä. Se pitää vaan niinku hyväksyä myöskin, et eikä se ole niinku yhtään sen huonompaa tai parempaa. Just näin. No mitä sitten, jos suhde sitten kaikesta ihanuudesta huolimatta päättyy? Mitä sitten tehdä? Mitä siinä voi ylipäätään tehdä tai onko siihen edes olemassa mitään neuvoja? Itketään viikko putkeen. No varmaan ainakin. Et niinku, sehän on aivan tosi rankkaa. Että niin kuin mä ajattelen, että se on kaikille osapuolille rankkaa. Varmasti sille, joka sen niin kuin
päättää ja se, joka ehkä olisi halunnut vielä jatkaa, tai jos nyt ajattelee, että on edes tämmöisiä, että voihan se olla ihan yhteinen sopimuskin. Mm. Mutta ylipäätään, että siinähän niin kuin luovutaan väistämättä jostain, siitä yhteisestä semmoisesta ajasta, mitä se ehkä oli silloin seurusteluaikana, jos ajatellaan, että se on niin kuin jotenkin erilaista kuin muu yhdessä vietetty aika. Niin kuin mä ajattelen, että se ehkä kuitenkin monesti on. Että siinä on ehkä jaettu semmoisia juttuja, mitä ei sitten ehkä siinä kaverisuhteen puolella jaeta, tai voi olla, että jaetaan, mutta niin kuin usein se ehkä ainakin menee niin. Että siinä ollaan menty vielä sinne ehkä syvempään päähän, ja siitä yhteistä ajasta vähintään sitten luovutaan, kun se suhde päättyy. Joo, ja siis tavallaan ihan sama mikä ihmissuhde, kun päättyy, niin sehän on aina niin kuin ikävä, ikävä asia. Toisinaan se voi olla siis hyväkin juttu, mutta että näin niin kuin varmaan monesti se on niin kuin ikävä asia. Niin, kyllä siinä niin kuin totta kai niin kuin tulee semmoinen niin kuin epäonnistuminen niin kuin ekana mieleen, mutta mun mielestä se on jo itsessään ollut onnistumista, että kaksi ihmistä on löytänyt toisensa. Ja tavallaan, että toki eroja on monenlaisia ja syitä on niin kuin monenlaisia, mitä tulee eroon, mutta jos ajatellaan tämmöistä niin kuin tosi kliinistä eroa, että ei vaan niin kuin enää tykätä toisista ja that's it, että siinä ei mitään draamaa, niin se tavallaan, että mun mielestä se on niin kuin lottovoitto sitten kuitenkin loppupeleissä, että sitten siinä voi niin kuin säilyä se ystävyyssuhde ja sitten sä voit löytää elämään niin kuin rakkautta jostain joltain muulta ihmiseltä. Mutta että ehkä sekin, että miten niitä eroja sitten käsitellään, että onko se niin kuin pettymys vai onko se mahdollisuus vai onko se molempia niitä ja sitten just se menetetty, tai siis se yhdessä koettu aika, että miten sen tavallaan niin kuin freimaa itselleen, että oliko se niin kuin elämän parasta aikaa vai oliko se vaan niin kuin ajaa hukkaa tai pettymystä, niin varmaan vaikuttaa. Että itse mä jotenkin koitan myöskin valmistautua siis henkisesti siihen eroon, että se saattaa joku päivä tulla, niin sen takia mä niin kuin aina korostan sitä, että vitsi miten siistiä on ollut vaikka nämä 2 vuotta, tai vitsi miten hyvä viikko meillä oli yhdessä, että tästä mä pidän tavallaan niin kuin kiinni. Tämä on niin kuin muisto, jota multa ei viiä, vaikka joku päivä ehkä saattaa olla, että erotaan. Mitä ajatuksia Evertille? Mun mielestä on ehkä just aika hyvä tolleen, mitä sä just sanoit, että just vaikka silloin kun alkaa seurustelemaan, niin ehkä sitä ei kuitenkaan tarvitse olla silleen, että tämä nyt kestää ikuisuuden ja nyt me kuollaan yhdessä ja näin. Että ehkä tärkeintä on se, että on hyvä olo siinä suhteessa ja sitten jos ei enää ole, niin sitten siitä voi niinku jutella ja sitten ei välttämättä ehkä kannata jatkaa sitä suhdetta, mutta sitten silti jää just noi kaikki niinku muistot ja niinku muistaa ne kuitenkin ajat, kun oli hyvä olla ja että se voi kuitenkin olla tosi myös silleen ihanaa muistaa niitä hetkiä, että mitä oli sen toisen tyypin kanssa, mitkä oli sitten ihania. Että kyllä varmasti niin kuin yleensä parisuhteen päättyminen on varmasti semmoinen tosi ikävä juttu, mitä ei välttämättä silleen toivo. Vaikka sille olisi vaikka jotain hyviä syitä, niin ehkä silti se ei hirveän monelle varmaan silleen, että hei, aletaan seurustelemaan, että me voitaisiin erota tyylinen juttu. Vaan että kyllähän se on aina tosi epämukavaa ja ei varmaan kukaan sitä halua, mutta sekin on ehkä osa elämää ja siitäkin ehkä voi oppia jotain. Niin ehkä tavallaan sitten just se, että jos se ei ole tavallaan sellaista niinku konkreettista syytä erolle, niin ei välttämättä kannata lähteä pettämään, jotta saa sen konkreettisen syyn. Et musta tuntuu, että siinä vaan kaivetaan isompaa kuoppaa. Mutta että mun mielestä on ihan ok myöskin kokea suurta kipua ja maailmantuskaa silloin, kun se ero tulee. Ja tavallaan niin kuin ryvetä siinä niin kauan, kun se tuntuu hyvälle, koska se on tavallaan kuitenkin prosessi myöskin sen tunnehelvetin kanssa tavallaan niin kuin handlaaminen ja se, että tuntuu jotenkin tosi katteettomilta lupauksilta, kun aina sanoo ihmisille, että no eihän tämä, että tuolla on vielä joku ihminen, joka välittää susta tai rakastaa sua, että nyt vaan odotat, että se aika tulee joskus, kun olet valmis sille. Niin se on tietyllä tavalla katteettoman lupauksen antamista, koska he nyt voi luvata sitä, mutta että samaan aikaan niin se antaa jonkinnäköisen toivon liekin siitä, että elämä jatkuu. Tai se elämä jatkuukin, haluttiin me tai ei. Jep. Niin, ja musta tuossa oli tosi hyviä pointteja, että niistä jää paljon semmoisia oppeja tulevaa. Siinä oppii itsestään valtavasti niin kuin sen päättyneen suhteen, tai sen suhteen aikana oppii, mutta sitä on ehkä jää sitten katselemaan, että no mitäs tässä suhteessa oli, mitkä oli just niitä hyviä juttuja, mitkä oli ehkä niitä ikäviä juttuja, mitä mä opin itsestäni, mitä mä opin toisesta, mitä mä opin siitä, että miltä tuntuu olla suhteessa. Ne on niin kuin aivan äärimmäisen tärkeitä juttuja, että missään nimessä se ei ole hukattua aikaa. Ja mä ainakaan ajattelen sitä niin, että ne on valtavia niin kuin oppirahoja ehkä siinä mielessä, niistä on joutunut sitten se eron kautta maksaa ehkä tuskalla, mutta ne on myös tärkeitä oppirahoja. Ja niistä voi olla niinku hirvittävä myöskin hyöty jotenkin tulevaisuudesta. Mä haluan niinku ajatella myös, että ei se aina ole niinku pahaa, vaan pahasta vai ikävästä voi syntyä paljon hyvää.
Ja sillä on varmaan erosti merkitystä just, että minkälainen se suhde on ollut, miten se on päättynyt. Mm. Et ero voi olla tosi katkera, jos siihen on liittynyt just ikäviä juttuja, sääntöjä on rikottu, kaikkia ne juttuja, mitä te olette sopinut, niin totta kai se tuntuu pahalle ja se ajatus toisesta voi olla niin kuin pitkään aika synkkä, mutta ehkä sitä myös ajan myötä sit oppii suhtautumaan niihin juttuihin vähän eri tavalla. Antaa armoa itselle ja antaa armoa toiselle, että tässä opitaan koko ajan itsestä ja toisesta juttuja, että ei tässä kukaan tosiaan täydellinen ole. Ja harvoin niitä puhtaita papereita kukaan kuitenkaan eroista ehkä saa. Niin, se on ihan että totta. Mutta niinku, nämä on tosi tärkeitä juttuja. Jos otetaan eroista takaisin parisuhteessa olemiseen, niin tuolla on mun mielestä tosi hyvä kysymys GTA V Live kanavalta. Mä aloitin pari päivää sitten parisuhteen, niin onko se normaali, että se tuntuu oudolta? Ihan hito hyvä kysymys. Varmasti se on normaali, että se tuntuu oudolta. Jos tavallaan siirrytään siitä, että olin yksin, niin ollaan ehkä kaksi tai enemmän. Että onhan se nyt ihan tosi outo juttu, että on todellakin mun mielestä normaalia. Ja toivottavasti se outo muuttuu hyväksi oudoksi. On semmoinen niin hyvä fiilis ja näin poispäin. Että sitä on ihan mun mielestä niin kuin saa tunnustella sitä omaa fiilistä sen niin kuin suhteen aikana. Ja mihin suuntaan se sitten kääntyykin, niin tekee sen perusteella niitä päätöksiä sen jatkosta tai tulevaisuudesta. Jep. Vai? Joo, ihan täysin samaa mieltä. Varsinkin, jos on niin kuin vaikka nuorena ekoja niitä suhteita, niin se on kuitenkin tavallaan ihan uusi asia. Ja siinä kokee oppii uutta ja jotenkin se, että miten sen toisen kanssa pitää olla ja miten se jotenkin yhtäkkiä muuttuu, että ei olekaan enää vaan kavereita, vaan yhtäkkiä seurustella ja muuta. Niin että ihan varmasti tuntuu oudolta ja sekin on ihan niin kuin normaalia. Ja sitten toivottavasti jonkään päästä se alkaa tuntua vähän normaalimmalta, koska siihen sitten tottuu. Mm. Niin, musta jotenkin tuntuisi hassulle, jos se tuntuisi oudolle. Niin. Tavallaan, että sitten tuolla tulee sellaisia tunteita pintaa, mitä ei välttämättä ole niin aikaisemmin kohdannut. Ja sitten siihen tulee toinen ihminen, joka on todennäköisesti vielä kuitenkin uusi tuttavuus sulle. Niin, oi. Itse jopa mietin vieläkin, kun seurustelee, niin välillä tuntuu siis yhä niin kuin oudolle jotkut niin kuin jutut. Mutta että sitten se on, en mä tiedä, me ollaan ainakin puolison kanssa anautu sille, että sitten niin kuin sanotaan ääneen se, vaikka että tuntuu oudolle tai hassulle tai ihanalle tai jollain tavalla luontaan työntävälle tai mitä se ikinä onkaan. Niin sitten kun se sanoo jotenkin ääneen, niin sitten jotenkin silleen, että että ei se nyt olekaan ehkä ihan niin kuin hurjaa tai outoa. Taikka, just näin. Että sitten sitä on jotenkin kuvitellut ehkä omassa päässä, että on jotenkin tosi outoa. Se on aina, kun menee kimppaan toisen kanssa, olisi siis ystävä, mutta ehkä etenkin niin kuin parisuhteessa. Että se toimii kuitenkin sitten jonkunlaisena peille niille omillekin jutuille, ja sieltä tulee sitten vähän palautetta, ja tulee niin kuin käytyä juttuja eri lailla läpi, ja katselee ehkä itsensäkin vähän eri lailla sen parisuhdelinssien kautta sitten sieltä. Että kyllä se on ihan normia, GTA Live-kanava. Kiitos tästä kysymyksestä. Kyllä. Mun on pakko ottaa vielä yksi juttu Polliin liittyen, nimittäin me kysyttiin just tätä, mitä Joonas tuossa aikaisemmin vähän liippasi, että voiko eron jälkeen pysyä kavera, niin mä olin niin kuin äärimmäisen ilahtunut tästä vastauksesta, nimittäin 54% oli sitä mieltä, että kyllä. Joo. Musta on aivan mahtavaa. Helkkari hyvä. Niin. Musta on jotenkin kauhean kypsä ajatus tässä, niin kuin ihan huikea juttu, että tässä on tullut vähän niin kuin justiinsa sinne sydämen reunustaan vähän osumaan tässä, ja on tullut eroja, on tullut kaikkea muuta, mutta silti halutaan nähdä, että hitto, tästä voidaan niin kuin nähdä se valoisa juttu, ja tämä on niin mukava tyyppi ja kiva tyyppi, että voi pysyä kavereina ja näin poispäin. Aivan loistava. Joo, kyllä. Joo, ja mä veikkaan, että varmaan niin kuin mediakuvasto on muuttunut, että enää ei tavoitellakaan semmoisia riitaisia kyllä, eroja ja siitä, näin. Että sen pitää olla jotenkin niin voimakasta. Että kamat lentää ja Vai mitä mieltä? Joo, ei siis ihan varmasti. Että just tavallaan se, että jos vaikka on lähdetty siihen parisuhteeseen joltain kaveripohjalta, niin sitten jos vaikka huomataan, että okei, ehkä tämä seurustelu ei toimi, mutta silti on kiva olla vaikka sen tyypin kanssa, niin todellakin voi jatkaa kavereina. Ja ei sen tavallaan, esimerkiksi rakkauden ei tarvitse heti päättyä siihen, kun erotaan. Että sitten se voi olla niinku erilaista rakkautta ja voi vaikka rakastaa just kaverina sitä tyyppiä tai muuta. Et mun mielestä se on aina vaan niinku kiva, jos pystyy silti. Se on kuitenkin ollut sulle tärkeä ihminen ja sen kanssa olet ollut paljon tekemisissä, niin on, se jotenkin ehkä tuntuu jopa vähän luonnottomalta, että yhtäkkiä yhtenä päivänä sun pitää vaan sanoa sille moikka ja sit sä et enää ikinä puhu sille tai muuta. Kyllä. Kyllä se on aina niin kuin mun mielestä hyvä, jos pystyy jatkaan silti kavereina. Vitsi, musta oli mahtunut pakko, sori Joonas, sanoa, että ei voi sanoa, että rakkaus ei kuulu vaan niin kuin seurusteluun. Aamen, se kuuluu kaikkiin suhteisiin. Niin. Eihän sitä pidä vaan rajoittaa sinne, että just ei niin. Rakkautta kaikille vaan. Sori, jatka. Eikö siis just tavallaan tuossa niin samassa, että sitten on niin kuin musta niin kuin hyvä erotella myöskin näitä tavallaan, niin kuin, että parisuhde on eri kuin kaverisuhde. Mm. Että sitten kun se parisuhde päättyy, niin sitten voi niin kuin miettiä, että no miten se meidän niin kuin kaverisuhde. Kyllä. Ja just noin niin kuin rakkauden eri muodot, niin se, että jos se romanttinen rakkaus
niin kuin loppuu tai tukahdetaan, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että se lähimmäisen rakkaus tai ystävien välinen rakkaus niin mahtavaa. Pitää. Yes. Niin se oli tosi oivallisesti. Oli, aivan mahtavaa. Sanottu. Mietin tähän loppuun, ennen kuin me joudutaan kohta lyömään homma pakettiin, niin mistä sitä tukea sit voi saada, jos niinku fiilikset on matalalla? Mikä olisi teidän vinkit, miten niinku selviytyä erosta? Ehkä lähipiiri on semmoinen, mikä usein voi auttaa. No ehkä erossa saattaa olla vähän semmoista, että tuntuu, että jotenkin menettää samalla jotain kavereita, jos on vaikka jotenkin yhteinen kaveriporukka tai muuta, mutta toivottavasti kuitenkin jäisi myös niitä kavereita, joilta sitten voi saada apua, joiden kanssa voi niitä juttuja käsitellä ja puhua, ja sitten ehkä perhe. Jotenkin semmoiset läheiset ihmiset, kenen kanssa on turvallinen olla puhua, niin niiden kanssa ehkä semmoinen tunteiden jakaminen, että miltä tämä nyt oikein tuntuu, että se todennäköisesti tuntuu pahalta, niin että sen voi niinku näyttää ja sen voi sanoa, ja se saa tuntua pahalta. Mm. Että sen, jos saa jotenkin muillekin tiedoksi ja kerrottua, että hei, mulla on nyt paha olo, niin yleensä se ei sitten ehkä voi auttaa, että sitten ne voi koittaa tukea. Joo, ehkä noiden lisäksi niin mietin semmoista niinku eropäiväkirjan tekemistä tietyllä tavalla, että sitä jotenkin niinku unohtuu se, että se elämä jatkuu, niin sitten jos tavallaan osaisi vaikka sanottaa niitä omia ajatuksia ja keloja vaikka paperille tai puhelimeen tai jonnekin, että miltä vaikka tänään on tuntunut, niin sitten kun viikon päästä kun palaa niinku siihen tunteeseen, niin huomaakin, että okei, että nyt se ei ole enää näin voimakas tai nyt se on liikkunut tohon suuntaan, niin sitten ehkä se antaisi semmoista jonkinnäköistä niinku toivoa siitä, että se ei olekaan pysyvä tila tavallaan se pettymys tai häpeä tai mitä siihen ikinä sitten liittyykään, kyllä, niin vois olla myös paikallaan. Ihan törkeä hyvä käytännön vinkki. Joo. Kun jotenkin niin kuin musta tuntuu, että se ihana viisaus, mikä ehkä sit ikääntymisen myötä tulee, kun on ehkä selvinnyt jostain erosta, on just toi, minkä kaikki on se, että voi vittu, että aika parantaa haavat. Se on niin kulunut läppä, mutta se on niin, niin tämän kohdalla pitää. Ja niistä eroista selvitään, kun sä oot se eka eron kohdalla, sä oot silleen, että mä en hitto selviä tästä hengissä. Mutta sit kun sulla on vähän sitä elämänkokemusta ja taustalla, niin pystyy niinku nojaamaan jo siihen, että no kyllä mä selvisin siitä ehkä aikaisemmastakin erosta, niin kyllä mä tuun tästäkin selviin. Mutta se voi vetää tosi matalalle, se voi vetää niinku sut ihan sinne sängyn pohjalle, se on ihan fine. Ja ei ole mitään väliä tavallaan, miten sä sieltä selviit, kunhan sä selviit niin kuin ehjin nahoin. Et mä jotenkin ajattelin niin kuin kaikissa tämmöisissä haasteissa, niin jokaisella on niin kuin erilaisia strategioita ja kikkoja, mitkä niin kuin auttaa mua pääsee näistä jutusta yli. Et mikä ikinä se onkaan, mikä saa, tuo sulle positiivista elämää, tuo niin kuin voimavaroja, ystävät, harrastukset, päiväkirjat, mikä vaan, joka auttaa sua jaksaa ja tuo semmoista iloa, niin mä ajattelin, että se on niin kuin tosi tärkeää. Niin, ja onhan se niinku aina niinku mahdollisuus jollekin uudelle sitten, kun jotain poistuu elämästä, niin jotain tulee tilalle, niin senkin ajatuksen aika on varmasti sitten jossain vaiheessa niinku kypsä ottaa vastaan. Jep, ja siis vaikka se eroaminen varmaan tuntuu pahalta, niin ehkä sitten jossain vaiheessa pystyy myös ehkä katsoa sitä silleen, että okei, ehkä tälle oli jotain ihan hyviä syitä, ehkä tämä ei nyt vaan toiminut. Ja sitten pystyy ehkä jotenkin siirtyä myös eteenpäin ja ajatella, että ehkä mä sitten löydän jonkun kenenkaan meidän juttu toimii vielä paremmin tai muuta. Kyllä. Niinpä. Rakkaat ystävät, nyt on aika ottaa rakkaan lasi pois päästä, sillä meillä loppuu valitettavasti jälleen kerran aika. Hei, tää oli nastaa. Tää oli ihan mahtavaa. Tosi kiva oli rupatella ja aivan mahtavaa. Mä haluan kiittää Joonas vierailusta. Ihan mahtavaa, että saatiin sut tänne tänään ja saatiin kuulla sun ajatuksia. Joo, ja siis mahtavaa, että pääsee vaan niinku nojailemaan tähän. Siis mä tykkään tästä konseptista, että saa niinku lojua tässä sohvalla ja rupatella tyyppien kanssa. Kiitos. Kyllä. Kiitos erittäin paljon. Niin kuin aikaisemmin sanottuakin, niin ei rajata rakkautta vaan sinne seurustelusuhteen, vaan rakkautta kaikille. Kyllä. Me palataan ensi kerralla sitten taas uuden aiheen pariin noin kuukauden kuluttua. Siihen asti rakkautta kaikille. Moikka. Moikka.